Aika on supermerkityksellinen mun lajissa. Kisasuoritus kestää monesti vain 13 sekuntia. Kilpailun voittaja ratkee 100-osien ja 1000-osien tarkkuudella. Mä olin pikkupoika, joka ainoastaan unelmoi ja haaveili siitä, että joskus pystyisi tekemään tätä aitajuoksua ammatikseen. Nyt mä saan elää mun omaa unelmaa aitajuoksijana. Pika-aidoissa kauneinta on mun mielestä semmonen liikkeen rytmikkyys. On todella upeeta, kun atleettiset miehet ja naiset vetää niin kovaa kuin vaan pystyy sitä aitamatkaa eteenpäin. On räjähtäviä, todella nopeita ja samaan aikaan myös semmosia kepeitä ja erittäin elastisia. Tietyllä tapaa siinä suorituksen aikana myös ajantaju katoaa täysin ja sä et oo tässä maailmassa. Urheilukenttien ulkopuolella mulla on myös tietynlaiset rutiinit ja aikataulut. Mä elän aika säntillistä elämää sielläkin ja kellot on mulle todella tärkeitä. Ne on osa mun asukokonaisuutta. Läheisten ihmisten kanssa vietetty aika on maailman arvokkainta. Silloin tuntuu jopa, että aika pysähtyy. Kun mä vaihdan vapaalle, mä haluan elää hetkessä ja olla läsnä. Urheilijana mä haluan olla joka päivä parempi versio itsestäni ja mulla on valtava halu kehittyä. Sen lisäksi mä haluan päästä eteenpäin mun uralla. Musta tuntuu, että mä en ole vielä saavuttanut mun parhaita merittejä, mitä tulevaisuus tuo tullessa.